Hyvää päivää kaikki katsojat siellä toisessa päässä kuoruutua. Tänään me pelataan tässä Ork Must Die 2. Vahtava juttu. Joo, meillä on tässä tämmönen kuolema, kun sieltä tuli kuin hirveä muija tuolta matoröyristä. Pimeästä rööristä tuli muija, sä et huitele mitä vitsi. Joo, elikkä meillä on meillä on uusi kartta ja uudet kujet. Tässä on bojojoin jemmojijydemiji. Tää on joku tämmönen spring trappi. Ja sit on tommoset meisselit katossa ja sit on teemmosi juttui. Terva. Terva juttui. Mut jee, ehkä siimepi. Pistäkö Unleash the Horde? I am ready. Katsotaan kuin hyvin toimii. No, taitaa olla. Oh shit. Siis springa sekat. No, se toki kuolee. Anna tulla vaan. Noin taimat amput nyt tonne kattoon. Sink into oblivion. Joo. No muut ei kyllä vissiin. Hetkinen, keskin ehkä ampuu kanssa tonne. Joo, keskin ampuu kattoon kanssa. Ei tosta lensi kyllä joku ainakin ihan hyvin. Joo, mut se lensi tohon. Kyllä siitäkään vierii sinne. Voi ääs. Ja varmasti tulee yllärinä joku. Eli keskimmäisetkin pois vaan. Joo. Laitetaanko me jotain tervaa niistä? Jotain on niin, vois pistää. Ei se oikein muuta kuin terva. Tervasta ei tuossa ole hirveästi hyötyä, ellei siinä on jotain elämää tekeväkin. Niinpä. Ei laiteta mitään, pistetään tähän ne kaikki. Joo. Mistä fakista ei oo mitään vinkkiä, että ne tulis muualta. Tulee täältä jostain. Tulee mut hui hitto. No. Hullu mörkö tulee täältä. Noni, laita terva. Pistä swingeri. Pistä. Ei se. Mitä myrsäks? Hirveen panikki tullu kun jengi ylmää. Bletch! Sapparit! Seis! Siihen niin. Mä ajattelin, että tulee pommimiehiä. New door is opening. Jibring. Voi ei! Ei hitto, se on toi yks. Joo. Tämä tää. Ei, massi toi! Voi elämä. Ne tulee tästä keskeltä, jep. Fuck. Pitikö sitä tervaa laittaa? Joo. Siis, sillä räjähti pääsi. Vähän kuin ääsi. Tämähän on just oikeassa paikassa. Joo. Jossain vielä jäätä joku. Hobgoblini. Okei. Shamani. No eikö hirveesti massi. Ei, saa myytyä. I'll see them all burn.
Joo, mulla on 2 unttia. Joo. Ylhäältä tulee. Joo, vähän tää tulee jengiä. Ei voi tulla. Nehän ei oo vielä siellä heilureseessa. Hui, hitto! Tää pommi menee ei, ei saatana. Tuleeko se nyt muista paikasta? Ei. Paskeseen. Joo. Menee varmaan ihan helpolla triggerin ikään kuin. Jee. Kaksi trollia tulee. Annetaan niille yksi myrsky. Joo. Tauhu. Tuli niin hirveesti sen. Ei. Ai se haastaa, nyt tulee täältä alhaatkin. Fuck, toi yks meni vähän. Hirveästi ei kyllä tuu läpi. No ei, ui vitsi. Pistä vaan siihen, missä on nää heilurit. Ja loppu. Joo, mun loppumassit. Sieltä tulee maagi. Yeah. Hui helvetti. Se lens. Mihin se muuten lens? Toi muuten vaan lens. Se lentää alas. Täällä ei mitään ketään auttamassa vastaan, jos joku pääsee läpi. Joo. En kyllä koskaan heinää tehnyt, mut hei.
veikkaan, ettei lähes käyttä työllistä. Siis heinäteko. Niin. Hui, perse, mennään mummolla sakkaan sit. Hei. Kuuluu sattumisen ääniä liikaa. Tää tuli semmonen iso paha mörkö. Tääkin melkein läpi. Hirveet kustaa sitä noskooppi god horo juttu tommonen äsken. What? Tää tarvitsee ehkä vähän päivitystä. Joo. Kasaantuu ja pysähtyy tohon linjaan. Juu, niin tekee. Mä kun noin lyö kerralla sen 5 siitä kumoon, kun se olisi hirvees kasas. Olisikohan tästä liekiä, että mistä on kotosin? Missä? Täällä alhaalla. Täältä. Tälle. Tähän näin. Joo. Ehdottomasti. Erinomaisen hyvä. Mä en saa ajatella. Obviously. Pitäisikö tätä leventää? Ei. Toni 300. Jos mä säästän tohon sit yks heiluri lisää, joo. Ui. Sinne lees. Himmet kompoi tulee. Ei muuten kannata tiputtautua suoraan alastosta. Joo, ei kannata. Ei ollut kauaa. Aina kuolia. Joo. Myrskyjä ne on hapot naamalle ja sitten tulee päähän tollanen hirveen myrsäri. Final wave. Easy peasy. Mulla on tuo iso jengi nyt tätä.
hirveen härdeli tää, mitä helvetti. Mitä? Ihan käsittämätön härdeli. Harmi ette nähny. No joo, oli kyllä aika hullu. Huhhuh. Se oli kyllä. Oho. No huhhuh. Void Wall. Saatiin aika monta bonuskullia myös. Joo, niin saatiin. Joo. Teekä se mitä? Se oli Wind Up, niminen kärjä. Ja tänä lälälälälälälä. Joo. Ei si, jatketaan ensi kerralla, se katsotaan, mitä se on aikaisemmin ehkä täällä ilman. Joo. Orret. Marmara.